Mukavaa lauantai-iltaa ja tervetuloa seuraamaan suoraa lähetystä A-nuorten toisesta SM-finaalista tänne Espoon Metro-areenalle. Vastakkain siis kotijoukkue Espoon Blues sekä vierailija Tampereen Ilves. Sarjasysteemihän on se, että kahdella voitolla irtoaa Suomen mestaruus. Ja ensimmäinen osaottelu, joka käytiin Tampereella, se päättyi Ilveksen voittoon maalein 6-5. Siellähän Ilves käänsi päätöserässä tuon ottelun edukseen. Eli tänään on siis Ilvekselle mestaruuskatkolla. Mikäli Blues pystyy tänään voittamaan, niin ratkaiseva kolmas finaali pelataan sitten huomenna Tampereen Hakametsässä kello 13 alkaen. Nämä joukkueet, voisiko sanoa, ovat ehkä aika yllättävätkin finalistit siinä mielessä, jos ajatellaan runkosarjaa. Eli Ilves oli runkosarjan neljäs ja Blues vasta kuudes. Eli he lähtivät haastajana molemmat playoffeihin. Jokerit voitti runkosarjan, mutta putosi sitten jo puolivälierissä ulos. Näiden joukkueiden tiehän on ollut seuraavanlainen. Eli ensin Blueshan joutui raivaamaan tiensä ensin villikorttikierrokselta jatkoon. Ja sitten puolivälierissä Blues hävisi ensin Ässille jatkoajalla, voitti sen toisen pelin kolmannessa pelissä. Mehti myös ratkaisussa pelissä mehti jatkoa, eli se Blues voitti, eli pienestä se on kiinni. Sitten välierissä Blues voitti Kalpan suoraan kahdessa ottelussa ja eteni finaaleihin. Ilves puolestaan puolivälierissä pukisti Helsingin IFK:n ensin kahdessa ottelussa ja sitten välierissä. Ilves tarvitsi myöskin kolme ottelua HPK:ta vastaan ja kolmannen ratkaisevan pelin. Ilves voitti kuinka muuta jatkoajalla. Ja nyt sitten tässä ollaan. Eli aika mielenkiintoinen on ollut näiden joukkueiden tie. Koko liigan playoff pistepörssin ykkösenä on Bluesin Janne Puhakka. Eli häntä kannattaa seurata. 8 ottelun tehot 6+7 eli 13 pojoa. Eli hän on ilman muuta todella kuuma pelaaja. Ja sitten alkaa homma pikkuhiljaa olla valmista. Ja taitaa olla niin, että maamme laulu kuullaan seuraavaksi. Oli maamme suomi synnyn maan soissa. Niin, ja Ilveksen paras pistemies playoffeissa on ollut Otto Koivula, 6 otteluun tehot 4+6. Eli ei hassuppi saldo sielläkään. Käydään sitten joukkueiden kokoonpanot läpi. Aloittaa vierailija Tampereen Ilveksestä. Ykkösviitiassa keskellä 26 Julius Mattila, laidoilla 12 Otto Koivula ja 23 Juho Liuksiala. Pakkeina 27 Jesper Mattila ja 31 Valtteri Ilomäki. Kakkoskentässä keskellä 22 Janne Seppänen, laidoilla 8 Emeli Suomi sekä 18 Ville Meskanen. Pakkeina 28 Jarkko Parikka ja 9 Olli Vainio. Kolmosviitiassa 11 Joona Koppanen, keskellä hänen laidoillaan 19 Jere Helenius joukkueen kapteeni ja oikealla 29 Niko Ahoniemi. Pakkeina 38 Aleksi Mäkelä ja 6 Jesper Juhani Ilvessuo. Nelosviitiassa keskellä 10 Ville Heponiemi, laidoilla 32 Aleksi Heponiemi.
ja toisella laidalla 25 Erik Aho-Pelto. Ja ylimääräisenä hyökkääjänä numero 4 Valtteri Viitakoski ja maalia vartioi 55 Niko Wiksten ja 35 Mikael Saaria valeisten lukkua. Ja aika mukavasti on yleisöäkin tullut paikalle. Erittäin hyvä tunnelma täällä Espoossa. Ja Bluesin kokoonpano. Ykkös sentterinä 22 Antti Suomela, joukkueen kapteeni. Laidolla 12 Ilkka Kangasniemi ja 53 Janne Puhakka. Pakkeina 47 Viktor Westermark ja 17 Erno Hopponen. Kakkosviitiassa keskellä 91 Joonas Niemelä. Laidoilla 9 Niklas Andersson ja 44 Emil Oksanen. Pakkeina 7 Urho Vaakkanainen ja 37 Joel Ylämononen. Kolmosviitiassa 79 Timi Lahtinen. Laidoilla 40 Teemu Väyrynen ja 81 Mattias Niisola. Saman aikaan homma lähtee jo käyntiin. Ja pakkeina kolmosessa 55 Veeti Vainio ja 11 Tuomas Halonen. Nelosviitiassa 10 Konsta Kosunen, 67 Olli Iisakka ja 27 Tatu Kanervaa ja 7 pakkina 29 Anton Nyssönen. Maalia vartio 31 Samuli Rasilainen ja 35 Harri Iisakka availee sitten lukkua. Eli sellaisilla kokoonpanoilla lähdetään tähän kamppailuun. Ja ottelun päätuomarina Markus Väyrynen ja linjureina Tuomas Riiho ja Joel Mettälä. Eli varmasti viihdyttävä kamppailu tänään nähdään ja Blues pelaa siis selkä seinää vasten. Ilveksellä varmasti puolestaan jo vähän mestaruusjuhlat kiiltää silmissä. Ja voi sanoa, että tuo koko alakatsomo, niin siellä ei ihan täynnä, mutta ei hirveästi ole tyhjiä paikkoja. Yläkatsomohan on pidetty suljettuna ja se on ihan fiksua. Ja Ilves-faniryhmä on tuolla tällä hetkellä Blues-maalin takana päädyssä ja sitten Blues-faniryhmä tuolla Ilveksen maalin takana. Eli vastakkaissa päädyssä ja molemmissa fanipäädyissä näyttää kyllä olevan aika hyvä meininki. Sitten kiekkoa viivaa Vaakanainen. Vaakanainen panee kiekko syvään. Siellä ollaan hyvin rännissä vastassa. Sitten lähtee Ilves iskemään vastaan. Ville Meskanen. Meskanen panee kiekko päätyyn. Suomi heittää kiekko viivaan. Siellä on Helenius. Helenius toimittaa kiekkoa syvään. Sitten tulee Vainio. Sieltä Ilves kaivaa kiekko Bluesin maali taustalta. Ja toivotaan, että maalirikas ottelu nähdään myös tänään, kuten oli tuo ensimmäinen finaali. Nää lähtee Blues tulemaan. Väyrynen. Väyrynen panee kiekko syvään. Sinne painaa ensimmäisenä Vainio perään. Ja erittäin hyvä tunnelma heti ensi minuutteista alkaen täällä Espoossa. Sitten lähtee siellä tsekkitukka Hulmuten vauhtiin Tatu Kanerva. Mutta hänen meno pysähtyy. Sitten Kanerva tulee uudestaan kiekkoon käsiksi. Kanerva hyvin suojaa Kanerva. Kiekko jättää sen taakse. Nyt lähtee ensimmäinen Bluesin tällainen kunnon pyöritys käyntiin. Mutta pyöriikö kiekko vai kulmissa? Konsta Kosunen. Kosunen hakee itse vetopaikkaa. Ei sinne kuitenkaan pääse ja näin lähtee Ilves puolestaan nostamaan omaa hyökkäystä. Loistava paikka, ensimmäinen huippuvaarille maalinteko paikka. Mutta siellä pystyy Blues maalilla Samuli Raasilainen venymään. Hyvä torjuttaa sitten uutta paikkaa. Pelivälinen pysyy vielä Ilveksen hyökkäysalueella. Ilomäki painoi kiekko syvään. Sitten Heponiemi. Heponiemi jälleen paikassa, mutta hyviä otteita jatkaa Raasilainen Bluesin maalilla. Ja lukemat pysyvät 0-0. Ilvekselle avautui siinä ensimmäiset hyvät maalintekopaikat. Kuva jää 2,5 minuuttia, on avauserää käyty. Ja huomennahan sitten Fansiitillä jatkuu lätkälähetykset, eli Final Fourin kohdat, eli finaalit. Ja kun isäntäjoukkue Espoon Blues saa jokaiseen kolmeen finaaliin joukkueen, niin veikkaapa, että huomennakin ihan mukavasti se tulee porukkaa sitten hallille. Ei varmasti ihan näin paljon kuin tänään, mutta jonkun verran kuitenkin, ja hyvä tunnelma on. Ja ainakin sitä C-nuorten finaalia itse henkilökohtaisesti odotan melkein jopa eniten huomiselta se.
ainakin tämän päiväyden seuraavien välierä oli sellaista lätkää, mistä ainakin allekirjoittanut tykkää. Näin on Ilveksellä pieni painostuksen poikainen käynnissä. Ja siellä on avautua vaarallisia tilanteita. Paine jatkuu edelleen. Nyt pääsee sitten Blues purkamaan. Vainio. Olli Vainio heittää kiekon ränniin. Koivula. Eikä pysty Ilves pelaajat siinä koskemaan kiekkoa, koska siitä olisi tullut väärä vaihto. Niemelä. Niemelä on siellä karvaamassa yhdessä Anderssonin kanssa. Hyvin pidetään kiekko hyökkäysolalla Bluesin toimista. Sitten Andersson. Anderssonin jaloissa pyörii kiekko. Eikä saa Niemeläkään sitä pelattua omilleen. Sitten lähdetään toiseen päähän Liuksiala. Liuksialta hyvä levitys. Ja jälleen Ilves laukoo joka paikasta, mistä vain on suikin mahdollista. Ja hienosti on yleisö mukana. Ei päässyt Oksanen siitä pahatekoon. Näin tullaan jälleen sitten Blues-alueelle Ilmään toimesta. Seppänen saa pelottua kiekon omilleen. Suomi ja Seppänen siellä pahanteossa. Näin avautuu Ilvekselle loistava paikka! Ja lähellä oli se. Siellä jo alkoi käsiä nousta pystystä kiekko viiva. Ja nyt on kyllä hirmuinen paine. Ilves hallitsee tällä hetkellä tätä peliä. Se pystyy luomaan koko ajan maalintekopaikkoja. Ja tätä meno on vain ajan kysymys, koska verkko helisee tuolla Bluesin päädyssä. Koppanen kyyristyy aloitukseen, vastaan Suomela. Suomela voittaa tämän aloituksen, mutta kiekko Ilvekselle ja saman tien sieltä kääntyy Helenius ja lähtee laukkomaan joukkuekapteeni. Ja ykkös nyrkissä pelaavat Julius Mattila ja Jesper Mattilahan ovat siis kaksoset. 97 ikäluokkaa nämä veljekset. Näin tulee jälleen Ilves. Tällä kertaa sen verran taakse tulee tämä syöttö, että Blues pääsee iskemään. Rangaistuksia ei vielä ole tullut. Erittäin siistiä peliä tähän mennessä. Sitten lyödään siitä Ilves-pelaajalta maila pois käsistä. Ja näin pääsee Blues kiekkoon. Kosunen levittää vasemmalle. Kanerva. Kanerva tulee ahnaasti kiekkoon ja sitten pääsee Blues pommittamaan Kosusen toimesta. Mutta erittäin hyvin aloittaa pelin myös Niko Viiksteen Ilveksen maalissa. Ei minkäännäköisiä vaikeuksia tuossa torjunnassa. Vainio. Ei pääse Vainio kiekkoa enää, saa Ilves pientä painostuksen poikasta aikaiseksi. No nyt sitten pääsee Veetti Vainio kiekolle ja sitten Vainiota koukitaan ja ihan hirveä kaukana siinä ei ollut, että Otto Koivula olisi ottanut rangaistuksen. Vainio! Ei tule pitkään, kun Ilves pelaaja ennättää tuohon kiekkoon. Näin pelataan kiekkoa maalille. Westermark lähtee avaamaan Bluesin hyökkäystä. Näin sieltä tullaan, mutta ei tule oikein valmista tästä Bluesin rynnistyksestä. Timi Lahtinen siellä vääntämässä. Lahtinen, jolla on miesten puoleltakin aika hyvin kokemusta.
Sitten pääsee Ilves katkoon. Nyt olisi Ilveksellä loistava maalipaikka, mutta sen verran päästä väliin, että maali, avausmaali jää vielä toistaiseksi haaveeksi. Blues painaa sitä. Ei kyllä siinä näköjään Ilveksen aloittaa vetää. Se aloitti ilmeisesti sen verran kovaa kerran. Sitä pitkään joka tapauksessa ei tullut. Tai sitten se otti kimmokkeen Ilves pelaajasta. Joka tapauksessa pitkään ei tullut. Tänään peli jatkuu. Ja Ilves painaa kiekkoa hyökkäys päätyyn. Puhakka. Sitten tavoitellaan Suomelaa. Laiho tuloksi Puhakka. Pistehirmu Puhakka jättää taakse, sieltä lähtee aika hepponen Kangasniemen laukaus. Sitten kiekko viivaan. Nyt liikkuu hyvin peliväline. Ja sieltä lähtee tuollainen aika viuhuvakin veto, mutta reilusti ohi. Halonen on siellä viivamiehenä. Halonen pitää hyvin kiekko hyökkäysalueella. Sitten pääsee Ilves väliin ja nyt tullaan. Kahdella kahta vastaan tulee vierailijat. Loistavasti pelataan tilannetta, mutta ei. Ei tule ihan valmista vielä. Kosunen. Kosunen rauhoittaa Kanervalle. Vainio. Vainiolta ihan hyvä ajatus pelata sinne täyteen vauhtiin oikeaan laitaan, mutta tällä kertaa ei. Ei ole osunut tuo syöttö Iisakalle kohdilleen. Korkealta karvaa Ilves ja Bluesilla on vähän vaikeuksia lähteä omaan hyökkäykseen. Ja sieltä tulee sitten pitkä kiekko. Aloitus Blues päätyyn. 11.17 avauserää on pelattu. 0-0 lukemat taululla ja Blues on ollut pikkusen alta vastaajana tässä. Eli Ilves luonut kyllä selkeästi vaarallisemmat maalintekopaikat. Kiekkoa ränniin. Andersson ei pääse pelivälineeseen käsiksi. Hopponen. Hopponen pienissä vaikeuksissa. Tänään Ilves saa jälleen pientä painostuksen poikasta aikaiseksi. Sitten siellä alkaa jo vähän Westermarkilla palaa käpy, kun ei meinaa saada pelivälinettä pois. Näin tulee jälleen Ilves. Westermark painaa kimppuun. Tänään lähtee Blues iskemään vastaan. Andersson. Aika hepponen yritys Anderssonilta ja näin tulee Ilves. Aika helposti tullaan sieltä läpi ja viuhuva veto lähtee, mutta ei tällä kertaa osu kohdilleen Mattilan laukaus. Sitten seuraavaa kutia. Tällä kertaa Meskanen laukojana. Ja kyllä Blues on yllättävän kovissa vaikeuksissa. Lähes jokaisessa Ilveksen hyökkäyksessä Lahtinen. Tietysti Bluesin playoff-menestys versus runkosarjan menestys. Siinähän on tietysti ollut paljon sitäkin, että runkosarjassa ei ollut noita tuota miehistöä, mikä oli miesten mukana. Ja nyt sitten sieltä liigamiehistöstä miesten puolelta on Blues saanut kovat vahvistukset playoffeihin. Eli tietysti se on ollut yksi syy varmasti, miksi Blues on finaaleihin asti yltänyt. Tuli tuollainen vähän puolittainen polvitaklaus, jos näin voi sanoa. Vähän meni tuo taklaus ohi, mutta ei se mitään sen kummempaa. Eikä siinä Ilveksen Olli Vainio näytä onneksi loukkaantuvan. Hyvä kiekko Risto. Sitten lähdetään toiseen päähän. Ja sitten taitaa tulla
rangaistus ja kopsahtiko jopa toimitsija otsaan. Kyllä siellä näytti yksi toimitsija saavan kiekon otsaansa, mutta ei ilmeisesti mitään sen vakavampaa käy. Nyt on Bluesilla sitten puolestaan mahdollisuus. 2 minuutin ylivoima. Ilves vielä kuitenkin aloituksen. Ensimmäinen purkukiekko on huono. Blues laittaa saman tämän YV-peli käyntiin ja Bluesin ylivoima. Se on vaarallinen. Suomela. Siellä on tämä tehomiehet. Suomela käyttää siinä viivassa. Tänään lähtee mylly käyntiin. Lahtinen siellä keskellä. Sitten Westermark pommittaa ja hirmuinen tykki laulaa. Näin pääsee sitten Ilves tekemään ensimmäisen tärkeän purkukiekon. Ja jostain syystä itse valotaululla, onneksi lähetyksen näkyy tuo rangaistuksen aika, sitä ei valotaululla jostain syystä ole tullut. Suomela. Vähän heppoinen syöttö. Sitä ei Kangasniemi saa haltuunsa. Westermark. Lahtinen. Lahtinen. Ei siinä nähnyt, että takaa olisi tullut omia. Ja näin pääsee Ilves jälleen purkamaan. Minuutti rangaistusta jo kulunut ja molemmat joukkueet vaihtavat sitten saman tien. Tänään Blues joutuu ottamaan vauhtia oman maalin takaa. Sieltä lähtee Vainio nostamaan hyökkäystä. Kiekko siirto oli hyvä, mutta sitten Vainio jostain syystä itse painaa paitsioon. Olisi pystynyt kyllä kurvaamaan siniviivan niin sanotusti oikealtakin puolelta. Nyt siellä Bluesilla ylivoimaa vääntämässä Niemelä. Väyrynen. Oksanen. Ja Andersson. Ja sitten Vainio toisena pakkina vielä. Eli sellainen on Bluesin viisikko. Vähän tällainen sekabitia. Ja Vainio hakemaan oman maalin takaa kiekkoa. Vainio uudestaan. Hyvä siirto oikeaan laitaan. Ja näinkö lähtee sitten ylivoimapeli käyntiin? Kyllä vain, Väyrynen. Väyrynen, mutta vähän kulmissa pyöritään. Vainio. Vainiolla on myös ihan hyvä pommi. Vainio pommittaa. Matala laukaus. Menee kuitenkin reilusti ohi. Tilanne jatkuu kuitenkin. Oksanen. Painaa kiekko syvä. Oi, mikä paikka pelata maalin edustalle. Siinä pääsee Väyrynen kokeilemaan loista paikasta. Ja tilanne ainakin toistaiseksi jatkuu. Sitten on Ilves täyslukkunen ja päästäkö sieltä jäähyboksista jopa yksi läpi. Ei aivan saa siinä Joona Koppanen kiekkoa haltuunsa. Palasta näin näistä pyöritystä Bluesilla, ei mitään huippuvaarallista paikkaa pystynyt kotijoukkoa luomaan. Näin sitten lähdetään toiseen päähän Westermarkin toimesta. Ja kesikaista pitkin tullaan ja Ilves mailoja sen verran välissä, että kiekko muikku verkkoihin ja aloitus Ilveksen alueelle. Ja 1.5 minuuttia vielä avauserän jäljellä. Sitten avautuu Bluesille sieltä paikkaa. Hienosti tullaan maalille, mutta ei onnistuta vielä viimeistelyssä. On Liisakka sieltä kurvaa erittäin röyhkeästi maalille. Mutta hyvin jatkaa myös Niko Wiksten Ilveksen maalilla. Ahoniemi. Levittää Ilomäelle. Ja Ahoniemelläkin tuollainen, voisiko sanoa tsekkitukka. Ja sitten tulee Blues-rangaistus. Meni kyllä, pakko myöntää, että nyt meni vähän ohi, mistä tuli.
Joka tapauksessa Von Liisakka sinne komennetaan. Ja nyt puolestaan Ilves ylivoimaa. Ja nytkö nähdään sitten ottelun avausosuma. Siihen pääsee Blues katkoon. Ja korkea maila oli rangaistuksen syy. Ja Ilves ylivoimaa. Siellä on pelaamassa Jesper Mattila. Sitten siellä on Liuksiala. Liuksiala juuri kiekossa. Julius Mattila. Mattila siellä kapelimestari paikalla. Tai Mattilat. Sitten paitsiovihellys. Minuutti 13 sekuntia jäi vielä rangaistusta jäljelle. Ja nyt Ilveksen ylivoimaa pelaamaan. Meskanen. Liuksiala. Vainio. Ja Vainio juuri kiekossa. Vainio jättää Suomelle. Meskanen. Suomi. Suomi painaa kiekko syvään. Siellä on Koivula. Suomi. Vainio. Suomi. Koivula! Ja siinä oli jo, voisiko sanoa, melkein tuhannetalla paikkaa vaan tuon Meskaselle. Mutta ei saa laukausta aikaiseksi. Sitten pääsee Andersson purkamaan ja Blues pääsee vaihtamaan alivoiman miehistöä. Parikymmentä sekuntia vielä ylivoimaa aikaa jäljellä. Reilut 4 minuuttia ottelun avauserää. 0-0 lukemat taululla. Suomi. Heitto viivaan ja sieltä lähtee vaarallinen viuhuva laukaus, mutta Ilves Suon kuutti menee tällä kertaa ihan reilusti ohi. Näin on Blues täyslukkuinen. Ilves jatkaa kuitenkin painostusta. Hyvä siirto Koivulalta. Sitten pääsee Lahtinen katkoon. Eikä pääse Blues omalta alueelta pois. Sitten on Ilveksen seuraava paikka. Ja sieltä lähteekin viuhuva laukaus, mutta Niko Ahniemen kutti suuntautuu ohi maalin. Ja paine jatkuu. Mattila. Ja nyt on Blues kyllä jonkin sortin vaikeuksissa. Halonen. Nyt pääsee Blues sitten vähän rauhoittamaan ainakin hetkeksi. Ja hyvin sieltä tullaan. Tällä kertaa Kanerva toimesta. Kanerva. Uskaa kiekon, aina Ilves päätyy saakka. Ja sitten Kanerva luisteleekin vaihtoon. Tää ylimääräistä tilaa eikä aikaa kyllä kentällä ole. Ylämononen. Löytää Puhakan. Puhakka. Heittää kiekkoa maalille ja siinä oli avautu ihan vaarallisen näköinen paikka, mutta Ilves pääsee väliin. Näin kiekkoa päätyyn. Blues kuitenkin pääsee katkoon. Vainio. Siinä vähän turhaan neppaillaan Vainio ja Parikka toimesta. Jälleen tulee tamperelaiset kovaa päälle. Koivula. Panaa kiekkoa syvään. Siellä pääsee Hopponen kuitenkin väliin. Hopposelta hyvä
avaus, mutta Oksanen ei aivan saa tuota syöttöä haltuun, sen verran vaikea se on. Sitten järkyttävä syöttö, aivan järkyttävä harhasyöttö. Siihen on siinä päästä Ilves iskemään, sitten tullaan toiseen päähän, sitten komea niitti. Todella komea, puhdas keskialue, taklaus. Siinä joutuu Niklas Andersson vähän aikaa keräilemään. Menee sitten vaihtopenkille huilaamaan ja kohta mies on jälleen täydessä terässä. Näin tulee Ilves. Jälleen pyörii kiekko vaarallisesti Bluesin maalilla Liuksiala. Viimeinen minuutti avauserästä käynnissä. 0-0 lukemat taululla. Ja jälleen järkyttävä syöttö tällä kertaa. Lahtinen antaa todella vaikea syötön. Ja Ilves jatkaa painostusta. Koivula. Lahtinen siellä rouhimassa Koivulan kanssa. Blues päätyy. 21 sekuntia vielä avauserän jäljellä. Seppänen kyyristyy aloitukseen. Vastassa Suomela. Suomela vaihtaa aloitusta pois. Puhakka tulee tilalle. Puhakka koukkii sitä aloitusvoittoa, mutta niihin vaan sieltä Ilves pääsee laukomaan. Vielä kun tulee Puhakka ja kumppanit yhteen rynnistykseen. Mattila pääsee väliin. Tämä kiekko päätyä, siitä ei pitkään tule. Ja muutama sekunti aikaa. Vieläkö saa Ilves? Oho, mikä paikka viimeisellä sekunnilla. Sitten heittää kyllä Samuli Raasilainen sellaisen, voisiko sanoa, paraatti pelastuksen. Siihen aivan avauserän loppuun ja näin. 0-0 lukemista lähdetään erätauolle. Ja erätauko A-junnujen peleissä on se 15 minuuttia. Eli tämän huikean paikan ja huikean torunan myötä lähdetään hetkeksi huimaan. Näin alkaa kaikki olla valmista pikkuyliottelun toisen erään A-nuorten toisessa SM-finaalissa avauserän jälkeen lukemaan, että 0-0 Bluesin ja Ilveksen välillä.
Ja Ilves vei tuota avauserää. Voisin nyt sanoa ehkä aika selkeästikin, sitä tietysti kertoo torjunnatkin. Samuli Raasilainen plusmaalilla 11 torjuntaa. Ja Ilves maalivahti Niko Bigstenillä ainoastaan 3 torjuntaa. Eli voisiko sanoa, että aika työttömänä sai Bigsten olla Ilves maalilla. Joka tapauksessa kaikki on auki. Näin tulee Mattila. Mattila hakee sieltä saman tien laukausta, mutta Raasilainen torjuu varmasti. Ja pientä jälkipyykkiäkin siellä käydään. Painaa Mattila kiekko perään. Tää tulee sitten puolestaan kotijoukkue. Tää hyvä vetopaikka sinne viivaan, mutta ei. Ei osu oikein. Nyt sihti kohilleen ylämonosella. Hyvä paikka, mutta laukaus on kova, mutta epätarkka. Sitten syöttö suoraan luistimiin. Siinä kuitenkin ennättää vielä Vaakanainen korjaamaan tuo tilanteen. Vaakanainen, joka on ilman muuta yksi kovimpia espoolaislupauksia tällä hetkellä. Liigakokemusta Vaakanaisellakin jo. Näin sitten Meskanen. Ilvesten rauhassa rakettelemaan hyökkäystään. Sieltä tullaan Ahoniemen toimesta hyökkäysalueelle. Ja mylly lähtee käyntiin. Ilves pelannut kyllä tähän asti tässä ottelussa erittäin hyvin. Luistin on liikkunut selkeästi paremmin kuin Bluesilla. Hyvä kiekko Risto Ahoniemeltä. Ja hyvä vetopaikka siihen viereen pelataan, mutta voisiko sanoa, että aika eleetön torjutta Samuli Raasilaiselta. Ei hirveästi puntti tutise. Nämä ovat niitä niin sanottuja marjoja. Kopparen ottaa sitä aloitusvoittoja. Erittäin hienosti pyrkii vielä pelaamaan maalille Meskaselle, mutta anteeksi Heleniukselle, mutta Helenius ei saa tällä kertaa osumaan kiekkoon. Helenius. Hyvä levitys. Puhakka. Puhakka. Suomella Kangasniemi eivät nyt ole hirveästi kyllä tässä ottanut saaneet aikaiseksi. Aika pimennossa ollut tämä tehovit ja Ahoniemi. Helenius. Näin tulee Blues. Nyt on hyvä näköinen hyökkäys. Ja sitten kylmän viileästi niitataan Kangasniemi laitaan. Ja nää lähtee Ilves tulemaan. Heponiemi jättää viereen toiselle Heponiemelle, eli Ville Heponiemelle. Ja sitten siellä jää pieni painimatsi. No niin, nyt siellä kuumenee jo vähän tunteet. Se tapahtuu tuossa kuvaruudun ulkopuolella. Näin tulee Blues. Iisakka. Iisakka syöttö, se on huono.
Halonen kuitenkin paikkaa. Vainio. Vainio tulee sieltä hienosti läpi. Sitten tulee Ilves, kaudella kahta vastaan, Mattila. Viime hetkellä pääsee Blues väliin, Andersson. Näin polkee sitten Andersson vaan sieltä kaistaa pitkin. Ja suojaa erittäin hyvin. Hakee vielä sieltä vanhanaikaista. Sitten jo mennään jo toiseen päähän. Koivula. Koivula jättää siihen taakse. Ei saada kuitenkaan toisesta alusta laukausta. Sitten ihan hyvä ajatus, mutta toteutus on huono ja sitten ottaa tuolla se vähän vahinkorangaistuksen Blues ja näin pääsee Ilves pelaamaan toisen erän ensimmäistä ylivoimapeliä. Vaakanainen. Ja sieltä lähtee varma purku. Sinne panaa Suomella saman tien perään. Ja saa arvokkaita alivoimasekunteja kulutettua. Nyyssönen aloitukseen. Aleksi Lahtinen. Mutta Ilves sen kuitenkin hoitaa. Sitten niitataan. Vainio laitaan. Ei mitään sen ihmeellisempää. Ja lähtee Ilveksen mylly sitten pyörimään. Ja sieltä pääsee sitten samantien Vaakanainen heittämään purkukiekon. Ja Vaakanainen käy siellä tuomarilta kyselemässä, että eikö tuosta jo tulisi rangaistusta. No sitähän ei tule. Minuutti rangaistusta jäljellä. Koivula. Sitten Koivula kaatuu pahassa paikassa. Sitten pieni painimatsikin on käynnissä siellä maalisivustalla. Ja oho, Samuli Raasilainen, se vaan napsii näitä. Aika elettömästi kyllä tämä 96 vuonna Oulussa syntynyt nuorukainen. Vielä toista erää jäljellä. Ottelun puoliväli lähestyy. 47 sekuntia puolestaan Ilves ylivoimaa jäljellä. Mattila saa kuin saakin kammittu aloitusvoito. Seppänen. Sitten lähtee toisen Mattilan veto viivasta. Jesper Mattila heittää viereen Seppäselle. Seppänen painaa kiekko syvää. Sitten pääsee Ahoniemi kokeilemaan maalin edustalta. Mutta Blues-pelaajien kautta kiekko päädystä yli. Blues vaihtaa alivoimamiehistä. Ilves jatkaa vielä samalla nyrkillä. Mattila, Liuksiala, Ahoniemi ja sitten Seppänen ja Mattila siinä viivassa. Eli neljällä hyökkäjällä Ilves pelaa tätä ylivoimaa. Parikymmentä sekuntia aikaa. Sieltä lähtee matala laukaus. Ja lähellä on. Nyt siellä jo vähän liruu. Raasilaisen längistä, mutta siellä on puolustusapuna. Sitten haetaan uutta vetopaikkaa. Ohi menee. Paine jatkuu. Erittäin hyvä ylivoima ollut Ilveksellä. Nyt on Blues täyslukunen, mutta Ilves painaa. Seppänen. Seppänen hakee pienestä kulmasta vetoa ja vaarallisesti pomppii kiekko maalille. Raasilainen on jo vaikeuksissa.
mutta niin vain Blues kestää. Erittäin tärkeä jäähyn tappaminen Bluesilta. Pääse Blues nyt omista pois. Ilves jatkaa painostusta. Ja aika rohkeasti siellä pelataan Bluesin puolustuksessa. Ei siellä hirveästi kyllä hetkauta eikä jännitä. Iikka Kangasniemihän siellä on noita vähän, voisiko sanoa jo, hullun rohkeita ratkaisuja tekemässä. Aloitus kuitenkin nyt Blues päätyyn. Heponiemi aloitukseen. Heponiemi koki aloitusvoitto, mutta Blues nappaa kiekon. Kangasniemi. Tiukkaa vääntöä kulmauksessa. Ei kuitenkaan lisää rangaistuksia. Ja Raasilainen ei lähde ottamaan mitään riskejä Blues maalilla. Ottaa mieluummin aloituksen sinne omalle P-pisteelle. Poimii jälleen Ilves, Koppasen toimista kiekon. Helenius. Ahoniemi. Ahoniemi. Heittää tuollaisen sokkosyötön. Ja se vielä löytää jopa omia Koppanen. Käyttää viivassa. Ahoniemi. Ahoniemi on ollut kyllä hyvällä pelipäällä tänään. Sitten vähän luistimiin tulee syöttö. Mutta Blues pääsee, kun pääseekin nostamaan siinä vähän hyökkäystä. Ei kyllä mitään hirveä kontrolloitua hyökkäystä saa espoolaista aikaiseksi. Vainio. Vainio tulee hyvin hyökkäysalueelle. Mutta siitä sitten paitsi on vihellys ja Ahoniemi käy siellä vähän tuollaista psykologista sodakäyntiä. Vähän härnää siinä vaakanaista. Koivula käyttää puolustuksessa. Ja näin tulee Ilves. No se meno pysähtyy kuitenkin siihen. Näin tulee Vaakanainen. Vaakanaisen syöttö. Sitä ei tällä kertaa Lahtinen saa haltuun. Lahtinen! Nyt olisi Lahtisella paikka! Pyrkii vielä syöttämään siihen viereen, mutta ei onnistua syöttö Nisulalle. Lahtinen maali takana. Hyvin suojaa Lahtinen kiekkoa. Saako vielä pelata omilleen? No eipä saa. Ja näin tulee Ilves. Mattila. Mattila heittää kiekkoa maalille ja Raslainen torjuu varmasti. Sitkeästi on 0-0 lukemat taululla, vaikka ottelun puolivälikin lähestyy jo. Kyllä tässä maaleja jo vähän kaipaisi.
Näin tulee Blues. Ja vaarallinen laukaus. Siinä tolppaa hipoen ohi Vainio. Heittää kiekkoa syvään. Sitten siellä on Suomela. Suomela hakee matalaa laukausta. Siellä pääsee nyt kuitenkin Ilves puolustus sitten väliin. Ja nyt mennään jo toiseen päähän. Eikä tule pitkään. Ilves saa pienen paineen aikaiseksi. Meskanen. Meskanen. Ja näytti kyllä, että kiekko kävi keskialueella. Sitä ei kuitenkaan vihelletä. Sitten tulee Blues kahdella yhtä vastaan. Hyvä näköinen hyökkäys. Siinä pääsee Kangasniemi kokeilemaan, mutta... Ja no, koveto. Hyvä torjunta kuitenkin Niko Wiksteniltä. Sitten on tulla Raasilaiselle jo pieni virhe. Ahoniemi. Ahoniemi tuo kiekkoa maalille. Ja Ilves yrittää survoa kiekkoa väkisin sisään. Sitten peli vihdetään poikki. Siellä on sen verran porukkaa maalivahdin alueella. Ahoniemi painetaan laitaan. Vaakarainen ottaa kiekon. Niemelä saa hoidettua pelivälineen keskialueelle. Sitten haetaan keskialueen taklausta. Se ei kuitenkaan oikein osu kohdilleen. Andersson. Ja nyt alkaa espoolaisyleisö herättää. Andersson. Ja sieltä päästään. En ollut varma, että oliko se paitsi, mutta ei, sieltä tulikin siirretty rangaistus. Sen takia käsi nousi pystyyn. Ja nyt on sitten Bluesilla paikkaa. Siinä avautuu myöskin samaan aikaan erittäin hyvä tilanne. Sen kuitenkin Niko Wiksten kestää. Nyt on kuitenkin Bluesilla saamassa niskää avausmaali ylivoimalla. Ja nämä erikoistilanteet ovat erittäin tärkeässä roolissa. Siinä avautui kyllä, voisiko sanoa, tuhannetalan paikka Emil Okselle, mutta ei maistunut. Puhakka, Suomela, Lahtinen, Westermark, Kangasniemi, eli neljällä hyökkäjällä. Blues lähtee rakentelemaan, eli ykkösnyrkki höysyttynä Westermarkilla ja Lahtisella. Lahtinen. Sitten hyvä levitys, Kangasniemi. Sitten Lahtinen. Lahtinen yrittää vielä pelata sinne Suomelalle. Kiekko on pelattavissa. Ei saada kuitenkaan pelivälinettä reppuun. Ja sitten pelaa kyllä Kangasniemi järkyttävän heikosti. Ja Koivula pääsee katkoon. Koivula hakee ratkaisua alivoimalla. No ei, tyytyy vain kuluttamaan aikaa. Kangasniemi. Kangasniemi tuo hyvin kiekko hyökkäysalueelle. Uudestaan Kangasniemi. Hakeeko jopa itse ratkaisua? Hyvä siirto. Nyt olisi vetopaikka ja kyllä vain! Janne Puhakka, playoffien tehomies, niittaa lukemat 1-0. Juuri kun vähän päästiin miestä moittimaan, niin sieltä se irtoaa. Playoffien 7. osuma, 14 tehopiste, kun 9. ottelu on menossa. Eli kovaa huttua. Todella kovaa jälkeä tekee Puhakka. Ja Bluesin ylivoima tuottaa tulosta. Erittäin hienosti pelattu tilanne. Siellä malttaa Kangasniemi vielä siirtää viereen Puhakalle ja Puhakka naulaa alakulmaan. Ja lukemat 1-0, kun 7.47 on vielä toista erää jäljellä ja tärkeä avausosuma Bluesille. Voisiko sanoa, että ehkä vähän pelitilanteiden vastaisesti tämä maali, mutta vain maalit ovat ne, jotka lasketaan.
Ja Suomellakin ottaa sitä sitten syöttöpisteen, eli niin vain se Suomella puhakka se maali värkkäsi, vaikka niin oli olevinaan pimenossa vielä ennen tuota asumaa. Vaakanainen. Vaakanaiselta sitten aivan luokaton syöttö. Ja nyt tulee Ilves. Ilves janoaa varmasti heti saman tien tasoitusta. Oksanen. Heittää kiekko vai päätyy ja Blues pääsee vaihtamaan. Hyvä syöttö siihen keskelle. Näin tulee Lahtinen. Lahtinen suojaa erinomaisesti. Ei kuitenkaan pääse maalitteko paikalle. Hyvä jättö taakse. Ja kyllä selvästi Blues piristyy tuosta maalista. Nyt kulkee peli aivan eri malliin. Kiekko syvään. Ja sieltä haetaan seuraavaa vetopaikkaa. Lahtinen kyttää irtokiekkoa maalilla. Sinne kuitenkaan pelivälinettä saadaan. Vainio jättää Väyryselle. Väyrynen painaa kiekko päätyyn. Lahtinen polkee perään. Siellä on kuitenkin Ahoniemi. Vainio. Hopponen jättää hyvin siinä taakse. Iisakka. Iisakan avaus. Näin tulee Westermark. Siellä hyökkäyksen kärkenä. Ja nyt on sitten Westermark pois puolustuksesta. Mattila tulee ujuttaa, mutta en tiedä menikö ohi vai saako Rasilainen patjan väliin vai sekä että. Sitten Mattila seuraava kuti. Ja nyt on Blues siellä aika pinteessä. Mutta niin vain. Sieltä Blues selvittää tuokin tilanteen. Ja sitten on lähellä, että sinne pääsee todella vaaralliseen kiekonriistoon. Siinä tarjottiin Mattilalle tasoituspaikkaa, kun Westermark lähti tuolla se vähän ehkä uhkarohkea nousu ja se oli kostautua. Sitten tulee Ilves. Nyt on kyllä Bluesin puolustus aivan sekaisin. Siellä on avoimeen ovien päivät. Sitten parataan toiseen päätyyn. Sitten siellä vähän jätä painia, ei mitään se kummempaa, vaikka yleensä siellä vislailee. Parikka. Panaa kiekko päätyyn. Koivula. Koivulalta hyvä suojaus. Nyt on puolestaan Ilveksellä todella vahva ote pelistä. Parikka. Panaa kiekko syvään. Blues on hätää kärsimässä tällä hetkellä. Sitten Ilves rähmiin tuo tilanteen itse. 4,5 minuuttia vielä toista erää jäljellä. Maalintekijä Puhakka siellä karvaamassa. Andersson tulee apuun. Vainio saa pidettyä kiekko hyökkäysalueella. Oksanen heittää kiekko syvään Anderssonille. Oksanen. Sitten seuraavaa Bluesin paikkaa. Siellä oli aika vaarallisen näköinen tilanne jo aueta. Niemelä pääsee rystyltä koittamaan, mutta vähän huonosta asennosta. Sitten tulee Oksanen. Oksanen kiekko kanssa. Ja siellä oli Andersson mukana. Sitten pääsee puolestaan Ilves tulemaan. Puolittainen läpiajo. Hyvä yritys rystyltä. Ja mutta Rasilainen pelaa loistavasti mailalla. Ja kyllä nyt on pelissä vauhtia. Nyt on vauhtia pelissä. Vainio. Vainio! Ja erittäin vaarallinen matala laukaus. Se pystyy Viiksteen kuitenkin torjumaan. Erittäin viihdyttävää plätkää tällä hetkellä. Lahtinen. Lahtinen saa kuin saakin pelivälinen haltuun. Saadaan tulee Blues 3-2 vastaan. Lahtinen. Hyvä siirto sinne toiseen aaltoon. Ja sitten Ilvekselle tulee rangaistus. Ja näihin Ilveksellä ei olisi varaa. Ei missään tapauksessa. Blues näytti jo äsken ylivoimapelin tehokkuutta. Ja nyt se pääsee jälleen kokeilemaan yhden miehen ylivoimaa, kun 3-0-7 on toista erää jäljellä. Ilves 27, Mattila,
Ja se on Jesper Mattila, kuka sinne komennettiin 8 minuutiksi. Ja saman tien lähtee Bluesin YB käyntiin. Vestermark odottelee syöttöä. Vestermarkille kiekko pelata. Lähteekö pommi? Ei lähde. Suomela. Heittää kiekko syvää Puhakalle. Suomela. Suomela Puhakka. Tämä todellinen teho kaksikko siellä pahan teossa jälleen. Sitten aivan järkyttävä syöttö. Puhakka. Hyvä siirto Lahtiselle. Lahtinen. Lahtinen saa pelattua kiekko syvää Puhakalle. Suomela. Suomela. Ja näin lähtee hirmuinen piiska, mutta ei löydä Westermarkin vetotietä verkon perukoille, vaan Niko Viksteen jatkaa hyviä otteita Ilves maalilla. Ja näin sitten molemmat joukkueet vaihtavat. Minuutti 11 sekuntia vielä rangaistusta jäljellä. 2:18 puolestaan toista erää. Ja erittäin tärkeä erikoistilanne. Jos Blues pääsee 2 maalin karkumatkalle, niin sen jälkeen voi alkaa Ilveksen vaikeudet. Niemelä aloitukseen. Niemelä ja kumppanit hoitavat aloituksen Bluesille. No sitten viivalla pelataan todella huolimattomasti. Sieltä tullaan kuitenkin taustalta apuihin varmistamaan. Eikä pääse Ilves siinä alivoimalla iskemään. Nyt ei meinaa oikein Bluesin hyökkäys lähteä käyntiin. Andersson. Vainio. Takaisin Anderssonille. Andersson tuo kiekko näyttävästi hyökkäysalueelle ja matala hyvä vetokin lähtee sitten saman tien kiekko syvään. Ja kunnon taistelua sitten tavoitellaan Niemelää. Vainio viivassa. Vainio lähtee pommittamaan. Andersson ottaa irtokiekon. Sitten kiekko toiselle puolelle ja Vainio naputtelee, että tänne vaan. Vainio. Vainio, jolla on hyvä kuti. Sitten siinä pääsee Ilves puolustus väliin. Ja näin alkaa viimeiset sekunnit olla kulutettu tästä erikoistilanteesta. Vainio, vielä tulee kerran Vainio. Pommittaa, mutta se veto suuntautuu metritolkulla ohi maalin, koska se on Kimmokke Ilves pelaaja jalasta. Westermark. Raasilainen heittää kiekko ränniin. Niemelä. Niemelä painaa kiekko syvään. Viimeinen minuutti on toista erästä käynnissä. Ei saa Niemelä katkaistua tuolta syöttöä. Sitten Westermarkilta hyvä avaus Niemelälle. Anteeksi Nisulalle. Vieläkö tulee kerran Blues? 10 sekuntia aikaa. Puhakka painaa vaan kiekko päätyyn. Ja näin. Viimeiset sekunnit kuluvat toisesta erästä. Ja erätauolle lähdetään Bluesin 1-0 johdossa. Eli semmonen varttia sitten vuorossa. Huikea päätös erä.
Ja näin kaikki alkaa olla valmista kohokohtaan, eli kolmanteen erään, jolla lähdetään siis Bluesin 1-0 johdosta. Torjunnat toisessa erässä raasilaisella Bluesmallilla 10 torjuntaa ja Wikstenillä Ilvesmallilla 7 torjuntaa, eli kahden jälkeen raasilaisella 21 koppia ja Wikstenillä 10, eli Ilves hallinnassa ollaan menty, mutta Blues on ainoana onnistut maalin tekemään, ja tuo maali hän ylivoimalla 32-13, kun Janne Puhakka naulasi alakulmaan Kangasniemen ja Suomelan syötöstä. Sitten lähtee Blues nostamaan hyökkäystä Westermark, Puhakka. Puhakka tuo kiekko hyökkäysalueelle. Mattila. Koivula. Ja jos joku nyt miettii, että miksi osalla nuorukaisista on tuo niin sanottu häkki päässä, eli ristikko, ja osalla sitten vaan tuollainen pieni bleksi, niin se johtuu sitä, että ketkä ovat alle 18-vuotiaita, niin heidän on pakko pitää tuota ristikkoa säännösten mukaan. Ihan hyvä ajatus pelata sinne vasempaan laitaan Oksaselle, mutta Oksanen ei tuota vaikeaa syöttöä saa tällä kertaa haltuunsa. Sitten hyvä katko siinä viivassa Vainiolta. Veeti Vainio, joka on kyllä pelannut erittäin hyvin. Ja on Kolumbuksen viidennen kierroksen varauskin viime kesältä, eli kyllähän nuorukaisia jonkin sortin odotuksia ladattu. Sitten on Ilveksen paikka. Sitten survotaan kiekkoa ja jo sisään. Ja siitä napsahtaa sitten rangaistus. Nyt en ollut aivan varma, kenelle tuli. Taisi olla, että tuli Ilvekselle huitomisesta. Sillä käytiin vihelyksen jälkeen vielä. Vai ei, kyllä se tuli Bluesille. Kyllä vain. Joonas Niemelä lähtee jäähyboksiin. Ja nyt. Siellä toimitsijatkin avasivat jo Ilveksen portin. Tuossa tuo tilanne. Ilves pääsee nyt sitten saman tien tähän päätöserän alkuminuutteille kokeilemaan ylivoimatehokkuutta. Seppänen kyristyy aloitukseen. Suomella hoitaa kuitenkin aloitusvoiton. Seppänen ottaa kuitenkin kiekon. Suomi. Vainio viivassa. Vainio heittää matalan laukauksen, mutta raasilainen torjuu. Saman tien lähtee Ilveksen ylivoima mylly käyntiin. Siellä on Westermark ja Vaakanainen plus pakesta. Kovassa helteessä Suomi. Tulee hyvin sieltä. Ja sieltä taustalta tulee uutta laukausta, mutta ei onnistu. Meskanen. Meskanen katsoo syöttöpaikkaa. Suomi. Sitten pääsee Blues purkamaan. Tärkeä purku. 45 sekuntia jo rangaistusta kulunut. Suomi. Seppänen. Seppäseltä huolimaton syöttö. Sinne panaa kuitenkin ensimmäisenä Olli Vainio perään. Suomi. Nää lähtee Ilveksen YV-myllyn käyntiin. Mattila takaisin Suomelle. Suomi hakee sitä oman ratkaisua. Laihoi tuloksin. Ei pääse Blues kuin puolittain väliin. Suomi uudestaan. Kiekko viiva Mattilalle. Suomi. Sitten loistavaa paikkaa pelataan. Ja sitten lähtee Mattila. Hurja pyssy, mutta ohi menee. 15 sekuntia ylivoima-aikaa jäljellä. Ja Lahtinen pääsee erittäin tärkeä katkoon. Lahtinen, joka osaa nämä hommat, kuluttaa siinä tyylikkäästi viimeiset sekunnit alivoimasta. Ja näin Bluesilta erittäin tärkeä jäähytappaminen. Sitten tulee kuitenkin viidellä viittä vastaan hyvin Ilveksen toimesta. Ja napakka laukaus, mutta Samuli Raasilainen jatkaa virheettömiä otteita Bluesin maalilla. 16.27 varsinaista peliaikaa jäljellä.
Todella tasaista vääntöä mennään. Niemelä ja Mattila aloituksessa. Ja samat ja sieltä tulee laukaus. Liuksiala. Ei pääse sinä sitten lopulta kuitenkaan kiekkoon. Tänään tulee toiseen päin Oksanen. Oksanen heittää kiekkoa maalille. Sitten siellä siirrotaan Blues-pelaajaa ja nyt siitä tulee sitten Ilvekselle rangaistus. Ja nyt siellä käydään todella kuumana. Aleksi Mäkelä ei oikein sulata tätä rangaistusta. Näyttää, että siinä Blues-pelaaja kalasi tuo jäähön. Ja saattoi siinä vähän sellaista olla. No. Sanotaan, että se olisi pitänyt tulla jo tuosta ensimmäisestä koukusta. Siinä oli ihan selvä koukku, toinen nyt oli sitten vähän mitä oli. Mutta siitä toista selvästi vasta tuli. Joka tapauksessa nyt on Bluesilla ylivoima. Ja sauma mennä kahden maalin johtoon. Ja ketkäs muutkaan siellä tulevat ylivoimaan värkkäämään kuin tämä Tehovit ja Westermark. Levittää Kangasniemelle. Puhakka. Kangasniemi. Westermark. Saa kuin saakin pelattua vielä omille. Suomela. Hyvä siirto Puhakalle. Sitten on Lahti se paikka maalin edustalla. Mutta Ilves kestää. Tämä on erittäin vaarallinen ylivoimakoostumus, tämä Bluesin ykkösnyrkki. Westermark, Suomela. Suomela lähtee pommittamaan. Siellä pääsee Vainio väliin. Vähän tuollainen ehkä hätäinen ratkaisu nyt Bluesilta. Sitten pääsee Ilves iski maalivoimalla. Tämä aika vaarallinen tilanne sieltä tuleekin. Paine jatkuu. Westermark tulee taistelemaan. Ja näin saa Blues pelivälineen haltuunsa. Ja näin siellä on tullut tuoretta voimaa jo jäälle. Väyrynen. Väyryseltä vähän pehmeää pelaamista ja näin. 50 sekuntia enää Blues-ylivoimaa jäljellä. Vainio. Vainiolta heikko syöttö. Ja se menee pitkäksi. Nyt on kyllä järkyttävää ylivoimaa. Tuona alun jälkeen todella heikko ylivoimaa Bluesilta. Sitten on avautua paikkaa Bluesille ja ei tule kuitenkaan pitkään tästä Oksanen. Sitten pelataan huolimattomasti siellä Ilveksen puolustuksessa. Niemelä. Pääseekö kiekkoon? Ja sieltä lähtee tärkeä purku vielä Ilveksen toimesta. 15 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Vielä yhteenrynnistykseen Blues ennättää. Vainio. Vainio. Sitten siellä vähän rähmii toinen Vainio. Saman aikaan Ilves on kuitenkin täysin lukuinen. Ja näin tullaan. Mutta ei mitään sen vaarallisempaa saa Suomi siitä ainakaan vielä aikaiseksi. Pystytellään kiekko kuitenkin omillaan. Vainio. Vainio pommittaa, mutta suoraan. Blues pelaajasti sitten sieltä taistellaan ja kahdella yhtä vastaan lähes pääsee siinä Blues tulemaan, mutta lopulta laukaus sitten muikkuverkkoihin Ilves-pelaajien kautta. Tattu Kanerva siellä tuli taidolla ja tuurilla ja tahdolla. 4011 katsojaa tänään paikalla. Sanoisin, että aika mukava yleisömäärä, enemmän kuin monessa Bluesin liigapelissä, jos en nyt ihan väärin muista.
Näin tulee Ilves. Hyökkäys alueelle, mutta Hehtari pystyi sieltä jälleen lähteä. Tai tämä oli tuoppa syötöksi tarkoitettu. Sitten vaarallinen paikka, mutta Blues kestää. Puhakka, Suomela. Ja Puhakka taistelee. Puhakka taistelee kiekon itselleen. Heittää sitten tuollaisen lerppukiekon. Siinä vähän viiksteen pomputtaa, mutta pystyy kuitenkin torjumaan lopulta. Siellä sitten aikaillaan Ilveksen valmennusjohto käy siellä ilmeisesti vähän lämpöisenä. En nyt oikein ihan pysty sanomaan mistä oli kyse. Ja sitten käykö jopa tolpassa Oksasen laukaus. Andersson. Hyvää puolustamista Anderssonilta, saa riisittyä kiekon omalle joukkueelle Westermark. Niemelä. Oksanen. Niemelä. Hienosti pelataan maalille Anderssonille paikkaa. Niemelä tulee uudestaan. Sitten pääsee Ilves kuitenkin iskemään toiseen päähän. Mattila. Tilalta ihan hyvä laukkaus, mutta Raasilainen pystyy torjumaan ja no niin, siellä alkaa vähän jo tunteet pojilla kuumenemaan. 12-12 päätösarja jäljellä. Sitkeästi 1-0 lukemat Bluesille. Sitten kova pommi heti aloituksen jälkeen. Liuksialan laukaus kuitenkin tällä kertaa aika reilusti ohi maalin. Mattila. Hyvä levitys. Lahtinen on siellä kuitenkin kiekon ristossa ja saa pelattua pelivälineen omilleen. Vaakanainen. Sitten painaa sinne Väyrynen kiekko perään. Jättää taakse. Vainio. Vainilta tavoin keskikaistaan. Siellä oli Meskanen. Joka ohjaa pelivälineen vain päätyyn. Seppänen. Vainio. Tiukkaa vääntöä, sitten hyvä kiekko Risto Ilvekselle. Ja sieltä on avautua paikkaa Seppänen. Seppänen pommittaa, mutta Raasilainen torjuu jälleen. Anteeksi Meskanen, mutta se Raasilainen torjuu jälleen varmasti. Sitten tulee Meskanen uudestaan. Kosunen painaa pelivälineen perään. Ja kohta käynnistyy jo viimeinen kymppi päätös erästä. Meskanen. Meskanen heittää kiekkoa maalille. Helenius siellä pahanteossa myöskin. Sitten on se Bluesilla paikka iskeä vastaan. Kangasniemi. Hienosti pelaa Kangasniemi. Sitten vielä viivaa Vaakanainen. Sitten lähtee oikeastaan huonommasta paikasta veto Hopposelta, mutta ja sen pystyy aika helposti viiksteen torjumaan.
Mattila. Siirtää viereen, sitten on tulla paha harha syöttö. Vaakanainen pääsee väliin. Niemelä. Heittää kiekkoa päätyy. Perä pana Ilomäki. Andersson tulee kovaa päälle. Tiukkaa vääntöä ja viimeinen kymppi lähti päätöserästä käyntiin. Sitten, mitä siinä tapahtui? Ilves-pelaaja jää makaamaan jäänpintaan, siitä tulee rangaistus. Kotiyleisö protestoi. Katsotaanpa. Julius Mattila sinne jää. Eli siinä taisi osua mailla kasvoihin. Ja Julius Mattila lähtee tästä saman tien pukukopin puolelle paikkailta vaaksi. Toivottavasti ei mitään sen vakavampaa. Ja nyt siellä 2+2 minuuttia ottaa Niemelä. Vahinkotilanne, mutta se voi koitua kalliiksi. Ihan turhaan Kotiyleisö protestoi. Kyllä siinä oli ihan selvä paikka. Vahinkohan se oli. Siitähän ei pääse mihinkään, mutta jokainen pelaaja on vastuussa omasta mailastaan, niin kuin vanha sanota kuuluu. Ja nyt on aikamoista. Ilves pystyy tässä jopa 2 maaliakin iskemään ylivoimalla. Jos se onnistuu ensimmäisen 2 minuutin aikana maalitteossa, niin selkeä jää vielä 2 minuuttia ylivoimaa jäljelle. Plus saa ensimmäisen tärkeän purun ja nyt eletään jänniä hetkiä tässä kamppailussa. 9.40 päätöserää jäljellä Bluesilla, 1-0 johto ja Ilveksellä 4 minuutin ylivoimaa. Suomi heittää vasempaan laitaan. Näin sieltä tulee Seppänen. Suomi laittaa kiekkoa jälleen syvään. Vainio olisi viivassa. Suomi. Ja nyt on Ilveksellä aikaa. Ja kiekko käy siellä jo maaliviivalla. Se menee Raasilaisen taakse, mutta Blues-puolustus on siellä paikkaamassa. Ja pelastamassa Raasilaisen. Seppänen heittää Vainiolle. Sitten painetaan kiekko Blues päätyyn. Purkukiekko sen Koivula katkaisee todella hienosti. Ja kiekko pysyykö pysyikin hyökkäysalueella. Koivula. Erittäin hienosti Koivula nappaisi tuon kiekon ilmasta alas. Vainio heittää siihen viereen. Seppänen painaa. Ei se ole Seppänen. Joka tapauksessa Meskanen, mutta sieltä tulee tasoitus 1-1. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Ilveksen ylivoima jatkuu vielä 2 minuuttia. Ja nyt alkaa pikkuhiljaa tuoksahtaa jopa Ilveksen mestaruusjuhlille. Hieno laukaus takakulmaan ja Samuli Raasilainen on yllätetty ensimmäistä kertaa tässä. Tarkka laukaus alanurkkaan ja Raasilainen ei mahda mitään. Todella paljon antaa Bluesin neljä tilaa. Ja se kostautuu. Ja Joonas Niemelän housuissa ei välttämättä ole tällä hetkellä kiva olla. Veikkaapa, että nuorukaisella on ne, voisiko sanoa, kovimmat paineet tällä hetkellä. Niin pienestä tämä urheilu on kiinni. Bluesilla täysin homma hallinnassa, sitten vahinko, korkea maila ja homma täysin uusiksi. Sitten pääsee Blues purkamaan. Vielä 1.5 minuuttia Ilveksellä ylivoimaa. Liuksiala jättää taakse. Ja Ville Meskanen siis maalintekijä ja Otto Koivula sai syöttöpisteen tuohon osumaan. Ja näin lähtee Ilvesmylly jälleen käyntiin. Tuleeko sieltä toinen? Ei ainakaan vielä. Plus pääsee purkamaan ja vaihtamaan pari pelaajaakin. Lahtinen jatkaa kuitenkin alivoimaa. Westermark. Hyvä syöttö Väyryselle. Väyrynen jättää taakse. Sieltä tulee Suomela. Suomela ja Väyrynen saavat tärkeitä sekunteja kulutettua. 50 sekuntia kuitenkin vielä alivoimaa Bluesilla jäljellä. Vainio. 7.20 päätöserää jäljellä ja kutkuttavat 1-1 lukemat taululla.
Ilves tulee, Vaakanainen pääsee vähän katkoon. Ja sitten olisi Vaakanaisella purun paikka. Heikko purku, mutta se tulee kun tuleekin keskialueelle. Suomi. Hyvä siirto. Ja Meskanen hakee jo toista osumaa. Suomi. Ja nyt on Bluesin neljä aivan puhki. Luistin ei liiku. 10 sekuntia ylivoima-aikaa jäljellä. Ilves painaa. Tuleeko sieltä seuraavaa kutia? Kyllä tulee, mutta nyt otti Raasilainen todella tärkeän ja hyvä torjunnan. 2 sekuntia jää vielä rangaistusta jäljelle, mutta Bluesin pelata varmasti tärkeä seikka on se, että sieltä saadaan nuo väsyneet pelaajat vaihtoon. Hyvä ylivoima Ilvekseltä. Todella hyvä. Yhden maalin se on jo pystynyt värkkäämään. Ja vielä tästä jos aloitusvoiton ottaa, niin yhden laukauksen kerkeäisi ampua. Joona Koppanen ja kumppanit pääsivät nyt kokeilemaan ylivoimaa. Koppanen ottaakin aloitusvoiton. Ja uhrautuvasti pelaa Bluesi pakki. Loukkaantuu siinä. Se on Timmi Lahtinen itse asiassa Blues hyökkääjä. Ja Lahtinen nostetaan sinne vaihtoehtoon. Mies ei pysty omilla jaloilla olemaan. Ja lähteekö sitten saman tien pukukopi puolelle. Jää sinne makaamaan. Nyt taisi sattua aika pahasti. Lahtinen makaa siellä. Ja lähtee sitten saman tien pukukoppiin, eli Lahtinen loukkaantuu. Ikäviä tapauksia. Siellä on Julius Mattila Ilveksestä loukkaantunut ja Timi Lahtinen Bluesista. En nyt ole varma, että tuliko Mattila jo takaisin, mutta Lahtinen satutti kyllä itseään sen verran pahasti, että en usko, että häntä enää tässä ottelussa nähdään. Kyllä siellä Lahtinenkin sellainen taistelija on, että tuskin jättäisi ihan hevillä tätä ottelua kesken, mutta nyt on pakko. Reilut 6 minuuttia aikaa varsinaisesta peliajasta. Tämä Ilves maalin päässä mestaruudesta. Mutta se on pitkä matka. Se on pitkä matka ja sieltä ei ilmaiseksi sitä matkaa ei kuljeta. Seuraava yhteen törmäys. Ja onko seuraava loukkaantuminenkin? Jopas nyt alkaa sattua. No, kyllä sieltä noustaan omiin jaloin tällä kertaa. Hieman sellaiset odottavat tunnelmat tällä hetkellä. Ilomäki painaa kiekon hyökkäysalueelle ja painaa sinne myös itse perään, sitten avautuu aivan avopaikka Ilvekselle, mutta ei uppoa. Siinä tarjottiin jo ehkäpä mestaruusmaalia Ville Heponiemelle, mutta ei onnistu vielä. Sitten tulee toiseen päätty Bluesin paikka. Hyvin suojaa Kangasniemi kiekkoa, Kangasniemi pelaa vielä sinne laitaan. Ei tule kuitenkaan nyt. Liikaa siirtelee Blues. Vetoja pitäisi tulla. Sitten tulee Puhakka. Puhakka sidotaan Suomella. Hyvä kääntölaukaus. Hyvä vaihto tältä Bluesin ykkösviitialta. Sitten pääsee Ilves puolestaan katkoon ja sieltä tulee paitsi jo vihellys. 5-0-2 päätösarja jäljellä. Huikea loppu saadaan kyllä tähänkin kamppailuun. B-nuorten välierä, minkä Blues vei puhtaasti 4-0. Se oli sellainen aika selvä peli, mutta nämä muut, kaikki muut 3 ottelua ovat kyllä olleet erittäin jännittäviä. Ja sitähän ei tiedä vielä, mitä draamaa tämäkin ottelu tulee tarjoamaan. Sitten kiekko viivaan ja vaarallinen kuti lähtee. Tällä kertaa ohi Vainio. Sitten pääsee Blues
puolittaa sen katkoon. Seppänen. Seppänen painaa kiekko maalille, Vainio. Vainiolta paha menetys. Siellä on Suomi. Suomi kuskaa kiekkoa maalille, sitten Andersson. Andersson vedetään kumoon. Kotiyleisö käy jo aivan hiilenä. Ensimmäisestä tilanteesta olisi voinut jopa viheltääkin. Mutta varmasti nyt ei ihan heppoisi perusteen ruveta rangaistuksia antamaan. Se tietysti on vähän väärin, ei elinä pitäisi muuttua. Vainio. Vainiota sidotaan. Sitten Vainio vetää puolestaan selvä poikittaisen mailan. Nyt alkaa pikkuhiljaa otteet kovenemaan. Andersson, hyvä siirto. Laittaa Niemelälle, mutta paitsi on vihellistä. Ja jatkoaika tässä alkaa haiskahtaa. Eli yli töiksi menee. Kello alkaa lähestyä 9:30, eli... Eli siellähän alkaa olla jo perhe pianimillä kohta nukkumaan meno aika, mutta toivottavasti jos siellä lätkäfaneja on, niin vanhemmat antaa sitten sen verran valvoa, että saadaan tämä ottelu ratkaistua. Sitten pääsee Puhakka väliin. Suomela takaisin Puhakalle. Ei synny kuitenkaan valmista. Kangasniemi käyttää puolustuksessa Vaakanaisella. Kangasniemi. Vainio. Vainio heittää kiekko Väyrysen kautta päätyyn. Sitten ei tule pitkää kiekkoa, eli ilmeisesti otti peli Kimmokkeen. Sitten survotaan pelivälinettä jo Bluesin maaliin. 2.5 minuuttia jäljellä. Vainio ei saa pelivälinettä haltuunsa. Mattila. Eli kyllä sieltä Julius Mattila on takaisin peli tullut, eli hyvä. Vaarukkaisille ei sinä sen kummemmin käynyt. Sitten on päästä siinä Blues vaarallisen hyökkäykseen, mutta viime hetkellä Ilves pääsee katkoon. Ja sitten hirmuinen pommi lähtee. Mutta menee tällä kertaa ohi. Ja sitten pääseekö sieltä Toivola? Paha teko kyllä pääsee. Ja Ilves pääsee sitten kokeilemaan ylivoimaa. Huhhuh. Bluesille rangaistus. Ja 2 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Ja 2 minuutin rangaistus. Eli se tarkoittaa sitä. Kredit varmasti, mutta melko varmasti jos Ilves tästä maali tekee, niin mestaruus on sitten plakkarissa. Ja Blues-leirissä vähän käydään kuumana. Ymmärrä toki senkin, tuossa oli aikaisempia tilanteita, mistä olisi voinut viheltää. Ja nyt sitten aika lisä. Huhhuh. Mielenkiintoinen loppu. Ja ketä Ilves sinne ottaa? Sinne ainakin Vainio näyttää tulevan. Suomi. Tämä perinteinen ykkösylivoimanyrkki. Tiukka paikka Bluesilla. Tulisiko mestaruus maali tästä ylivoimasta? Se selviää piakkoin. Jatkoaika sieltä jo häämötti, mutta... Tilanne saattaa muuttua. Ja se on jälleen Joonas Niemelä. Niemelän rangaistukset alkavat käydä Bluesille todella kalliiksi. Suomela aloitukseen. Tärkeä aloitus. Suomela vastaa Seppänen. Suomela voittaa tärkeän aloituksen. Westermark. Pääseekö purkamaan? Vähän heppoisesti pelaa Blues. Eikä pääse Blues ainakaan vielä purkamaan. Ei saa Ilves käydä varsinaisesti ylivoimaa käytyä. No nyt saa Vainio. Suomi.
Näin lähtee Ilveksen mylly jauhamaan. Tästä maali, niin mestaruus saattaa lähteä Tampereelle. Sieltä lähtee laukaus. Ainakaan vielä ratkaisua ei saada. Suomi. 35 sekuntia rangaistusta kulunut. Aikaa on Koivula. Koivulakin saa paljon vastuuta. Koivula, hyvä levitys, mutta Bluesilta erittäin tärkeä katko. Sieltä olisi päästy pommittamaan nimittäin suoraan syötöstä. Sitten Koivula kuskaa samat jälkijalko hyökkäysalueelle. Vainio. Koivula, minuutti aikaa. Kiekko ei käy keskialueella. Sitten tiukkaa taistelua kulmauksessa. Vainio. Koivula. Seppänen tulee taustalta. Erittäin viuhuva ja vaarallinen veto, mutta Raasilainen kestää. Kilpitorjunta. Puoli minuuttia aikaa. Ja nyt alkaa kyllä olla sen verran enää aikaa, että jos nyt Ilves onnistuu maalit tekemään, niin sitten se on kyllä käytännössä varma mestaruus. Vainio! Vainio pommittaa! Siellä lepää! Ilves tekee maali, kun 20 sekuntia on varsinaista peliaikaa jäljellä. Ja nyt alkaa käytännössä mestaruusjuhlat Ilves-leirissä. Ja tuolla Blues-maali taustalla Ilves-fanit ovat aivan hurmiossa. Sieltä lähtee roikkukiekko maalille. Ja mistä se menee? Siellä on maalin edustalla Otto Koivula. 98 syntynyt nuorukainen ohjaamassa. Ja nyt mihin se osuu? Aika korkealla mailallakin se tulee. Siellä vähän käydä neuvonpitoa, mutta kyllä se näin on, että Ilves siirtyy 2-1 johtoon. Ja nyt on tiukka plus. Leiri siellä ymmärrettävästi protestoi. Siellä käydään aivan kuumana. Vai oliko se pusku peräti? Katsotaan. Se oli puskumaali! Se oli puskumaali! Sen pakko myöntää, että itse en tiedä säätöä sen verran, että kuuluuko puskumaali ja myöksä, mutta puskumaali se oli joka tapauksessa. Pakko sanoa, että en muista kyllä, että ihan heti olisi mestaruutta ratkaistu jääkiekossa puskemalla. No, nyt on sekin sitten nähty. 20 sekuntia aikaa, se on ihan selvä, että Raasilainen jää vaihtoon. Pieni olje Korsi Bluesilla toki on, mutta se on hyvin pieni. Ja se merkattiin Heleniukselle ja Janne Seppänen sai sitten syöttöpisteen. 20 sekuntia ja sitten saattaa alkaa Ilveksen mestaruusjuhlat. Ilves voittaa, Mattila voittaa tärkeän aloituksen. Ilves veivaa kiekko ja tuleeko vielä pitkä? Ei tule, ei tule, 13 sekuntia aikaa. Ilves pääsee vielä kiekkoon käsiksi. Vainio antaa poikkaria. 7. Ja sieltä tulee vielä plus rangaistus, se nyt on kosmetiikkaa. Se on kosmetiikkaa, Ilves tulee voittamaan nuorten SM-liigan mestaruuden vuonna 2016. Ja kyllä täytyy sanoa rehellisyyden nimissä, vaikka on ollut ehkä maaleissa onnea, vähän epäonnea plusin jäähyssä, niin kyllä Ilves on tänään ollut parempi joukkue. Eli ei siitä ei pääse yli eikä ympäri. Ilves on ottamassa täysin ansaittua voittoa. Ja sitten tämä nyt on ihan muotoseikka. Raasilainen nyt tulee sinne sitten takaisin maalille 4 sekuntia aikaa. Eli se nyt on sitten ihan yksi lysti. En nyt ihan ymmärrä mikä pointti edes ottaa maali, että sehän on ihan sama olisiko tämän hävinnyt 1-2 vai 1-3. Mutta ilmeisesti halutaan nyt se puolustaa tuota maalitappiota. Siellä on Ilveksen vaihtopenkki on jo puoliksi jäällä. Ja kohta alkaa pirskeet. Siitä Ilves ottaa vielä aloitusvoiton.
eikä lähde laukausta. Ilves voittaa Suomen mestaruuden kaudella 2015-2016 erittäin ansaitusti. Ja ratkaisumaalitekijä on Jere Helenius, joukkueen kapteeni. Ja kapteenilla riittää tänään kavereita. Ja hieno ottelu pelaa myös Ilves maalivahti Niko Wiksten. Ja hieno ottelu toki myös Bluesilta, mutta vain voittaa, että muistetaan niin, se nyt vain menee. Ja hyvä meininki on myös Ilves-faneilla tuolla päädyssä. Ja kohta päästään sitten palkintojen jakoon. Sinne tulee punainen matto jäälle. Ja siellä ilmeisesti onko joku loukkaantuneista pelaajista, kuka sinne sitten tuli. Niin sanotusti siviilit päällä jäälle. Erittäin hieno kamppailu on käyty. Ja dramatiikkaa on kyllä näissä tämän päivän ottelussa nähty. Ja kyllä täytyy sanoa, että kyllä tämä junnulätkä on erittäin viihdyttävää. Eli paikka päälle sitten vaan. No ei, kyllä siellä oli vain joku fanipaino. Fani juoksi jäälle ja siellä on sitten järjestys myös kimpussa. Eikä taida kaveri ihan selvistä päin olla, jos liikehdittää katsoa. No niin, ja sitten sieltä on puskemassa lisää faneja jäälle. Nyt alkaa järjestysmiehillä olemaan hommaa. Tämähän menee ihan ranttaliksi. Yksi kun saatiin ulos, niin kolme tuli sisään ja siellä on jo tuomaritkin. Tämähän meni ihan lekkeriksi. No, ei se mitään. Toki, kyllä tämä pitäisi nyt olla sen verran, että pelaajien juhla tuolla kentällä, että no niin, siellä alkaa yhdellä olla jo housut kiittuissa. No, ei se mitään. Ilves-pelaajien juhlat ovat kuitenkin ylimmillään. Ja, no, jokainen voi ymmärtää, millaiset fiilikset Bluesin leirissä on. Lähellä se oli, että Blues olisi vienyt ratkaisun huomiselle. Pitkään se johti 1-0 ja voin kertoa, että Bluesin Joonas Niemelällä voi olla aika lailla uneton yö. Hänen rangaistusten aikana Ilves teki nuo molemmat maalit. Ja vähän ehkä sellaisia turhia jäähyjä molemmat, joten siellä voi olla niin sanotusti ja tahdistuksen poikas tällä hetkellä, mutta kyllä se siitä sitten ajan kanssa. Hieno kamppailu joka tapauksessa. Lähetys jatkuu vielä. Palkintoja jaan ajan, mutta kiitellään täältä selostamon puolesta. Tästä päivästä lähdetään vähäksi aikaa huilimaan. Huomenna nimittäin erittäin kova rutistus. Huomenna vielä kolme hienoa finaalikamppailua lisää. Ja siellä tulee jokaisessa ratkaisu, se on varma. Ratkaisun asti pelataan. Ja jokaisessa finaalissa on huomenna Blues myöskin mukana. Eli toivotaan, että espoolaisia faneja tulee paikan päälle erittäin runsain mitoin. Nyt kuitenkin kiitoksia tästä lauantaista meikäläisen puolesta ja ei muuta kuin mukavaa illan jatkoa. Se on moi! Thank you.
Ville Turkunen palkinnolla playoff-meikkaupon vaimana pelaajanaan palkitaan Ilvekseen Otto Toivola. Thank you.
Julius Mattila, Benjeli Suomi, Ville Nesmanen, Jere Helenius, Valtteri Ilomäki, Janne Seppänen, Niko Ahoniemi, Aleksi Heponiemi, Juho Tuutsiala, Jesper Mattila, Ville Heponiemi, Eerik Ahopelto, Olli Painio, Henry Mäntylä, Joona Kopponen, Jesper Juhani Vilvesuo, Juuso Heskanen, Valtteri Pyytäkoski, Juho Painilainen, Aleksi Niemi, Ville Nieminen, Jarkko Parikka, Niko Wiksten, Mikael Saari, Aleksi Mäkelä, Joni Lavonen, Ville Järvinen, Markus Leva-aho, Henri Kärkkäinen, Miikka Hankala, Eetu Haavisto ja Joni Tuominen. Ilveksen toimihenkilöt, joukkueenjohtaja Timo Peltomaa, vastuuvalmentaja Jouko Myrrä, valmentaja Pasi Saarinen, maalivahtivalmentaja Pasi Nieminen, huoltaja Vesa Nieminen, huoltaja Jyrki Allonen ja lääkäri Miki Sipiläinen. Kiekko-palkinnon kautta on